Radiohartaus. Jesajan kirjan 30. luvussa on aika mahtava kohta. Siellä sanotaan, että kuitenkin Herra vain odottaa, että hän voisi olla teille armollinen. Hän nousee armahtamaan teitä, Herra on oikeuden Jumala, autuaita ne, jotka häntä odottavat. Minua on välillä naurattanut, mutta samalla vetänyt vakavaksi sananta, jossa sanotaan, että ennen kuin minulla oli 7 lasta, minulla oli 7 teoriaa kasvatuksesta, mutta nyt minulla on 7 lasta eikä yhtään teoriaa. No, minulle ei ole käynyt aivan niin, että olisi 7 lasta, mutta 4 lasta minulla on. Ja huomaan olevani aika usein melko neuvoton heidän kanssaan. Vaikka omasta mielestäni olen sekä teoriassa että käytännössä erinomainen kasvattaja. Kaikki lapset ja ihmiset ovat kuitenkin yksilöitä ja yksilöllisiä. Yhdelle kelpaa toisenlainen ajattelumalli ja toiselle toisenlainen. Ja juuri tästä syystä me olemme persoonia. Kaikilla meillä on omanlaisemme tapa suhtautua asioihin. Eniten minua harmittaa kuitenkin lasteni kohdalla se, että he ovat valmiita uhmaamaan minuun aikamiehen ja heidän isänsä hyvää tarkoittavia neuvoja ja näkemyksiä. No, rehellisesti sanottuna myönnettäköön, että olen tippunut kyllä veneestä aika monta kertaa jo kaikkien striikkien ja muiden moninaisten juttujen osalta, jotka eivät minun elämässäni enää suoranaisesti merkitse mitään tai en ymmärrä niistä mitään. Mutta silti ne kuitenkin hallitsevat minun lasteni arkea. En tiedä, onko taivaan isällä vähän samanlainen fiilis, kun hän yrittää vaikuttaa meidän elämäämme. Onko taivaan isä tippunut veneestä elämämme suhteen? Vai onko niin, että olemme tieten tahtoen halunneet irtautua Jumalasta? Vuosia aikana, joita olen saanut vaeltaa uskon tiellä, olen entistä enemmän oppinut ymmärtämään, että Jumalan maailmassa ei ole meidän suhteen olemassa mitään pakkoa. Sillä rakkaus on luonteeltaan sellaista, että se ei pakota toista, vaan antaa hänelle mahdollisuuden ja vapauden toimia oman tahtonsa mukaan. Vähän samanlaisia fiiliksiä minulla on nykyisin kasvatuksen suhteen. En voi pakottaa ketään, en lapsianikaan tiettyyn muottiin. Ja vaikka se tekisi minulle kipeää nähdä heidän kulkevan väärään suuntaan, uhkaus, kiristys ja lahjonta voi jonkin aikaa toimia kasvatuskeinona, mutta pitkällä juoksulla se jättää kielteisen jälkensä sekä kasvatettavaan että kasvattajaan. Myöskään Jumala ei toimi sillä tavoin, että vaikka me usein luulemme hänen toimivan jotenkin uhkaus, kiristys ja lahjonta periaatteella. Jumala ei yksinkertaisesti toimi niin. Israelin kansan historia on paitsi juutalaisten myös meidän kristittyjen historia. Ja Israelin jatkuva kapina ja luopumus on hämmästyttävää ottaen huomioon kaikki se, mitä Herra teki valitun kansansa hyväksi. Kerta toisensa jälkeen juutalaiset luottavat omaan voimaansa sen sijaan, että he luottaisivat Herraan. Jesaja muistutti juutalaista kansaa ja Jesaja muistuttaa meitäkin, että heidän pelastuksensa on katumuksessa ja levossa ja että heidän voimansa löytyy hiljaista luottamuksesta Jumalaan. Maistelehan hetki noita sanoja, sillä näin sanoo Herra, Herra Israelin pyhä, kääntymällä ja pysymällä levollisina te pelastutte. Hiljainen luottamus on teidän voimanne. Hiljainen luottamus on teidän voimanne. Mutta kerta toisensa jälkeen Israelin kansa hylkää hänen armolliset sanansa, välttelevät hänen profeettojensa sanansaattajien sanoja ja uhmaavat häntä kaikissa mahdollisissa käänteissä. Kuulostaako sinusta jotenkin tutulta? Minusta kuulostaa. Aika usein huomaan, että luotan maailman vastauksiin,
Eksy rauhan tieltä ja olen hyvin riippuvainen omista voimavaroistani. Tai usein käy niin, että luotamme uusiin hallituksiin. Asetamme toivomme johonkin sankariin tai konsulttiin ja tallustellemme vihellellen kauemmaksi Herrasta, joka osti meidät omikseen omalla verellään Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ehkä meidän olisi aika katsoa peiliin ja pyytää, että saisimme jälleen läheisimmän suhteen häneen, joka on meidät tehnyt, häneen, jonka me olemme, häneen, joka on tehnyt meidät omiksi lapsikseen. Sillä kuitenkin Herra vain odottaa, että hän voisi olla meille armollinen. Hän nousee armahtamaan meitä. Me rukoilemme. Kiitos rakas taivaan Isä, että sinulla on hyvä tahto meitä kohtaan. Tänään rukoilen, että meistä jokainen voisi kuulla nuo sinun lempeät sanasi, että sinä vain odotat, että sinä voisit armahtaa meitä. Ja siksi me tänään luottavaisin mieli käännymme sinun puoleesi ja pyydämme, Herra Daavidin poika, armahda meitä. Tätä me rukoilemme Jeesuksen nimessä. Aamen.